No niin, keräily jatkuu. Nyt on karkit suussa ja lisää energiaa. Täällä on edelleen Janne Hukkinen ja Antti Kurhinen. Joo. Ville Hautakangas Pirattipuolueesta. Ja osoitamme jälleen kerran, miten Pirattipuolue kerää muiden puolueiden roskat lattialta. Ja siivoo Suomen. Halli siinä Suomi samalla. Suomi puhtaammaksi meidän avulla. Täällä on ministeritkin kattoo vierestä. Pirattipuolue poimii roskia. Täällä on kokoomus. Kokoomus on lennättänyt tänne vihreiden päälle ilmeisesti ydinvoimasta liittyvää negatiivista julkisuutta. Ja sieltä löytyy taas vasemmiston roskia. Täällä poimitaan täällä. Ja tää oli RKP täällä. RKP löytyy. Mutta ihan siis yhteistyökykyistä porukkaa ollaan Pirattipuolueessa. Ja toivotetaan muutkin mukaan tähän kampanjaan, että Suomi puhtaammaksi roskista, vaikka niitä onkin isommat puolueet vähän tänne lennätellyt. Ihan on muuten hyvä tää karkki, sinivalkoinen karkki tässä. Joo. Vihreät ministerivoimi täällä. En kyllä nähnyt, että olisi ministerin selkä yhtään tuolta siinä niinku kumartunut täällä. Mut toivo elää. Hyvä meininki kyllä. Ja perussuomalaisilta taas lentänyt näitä. Mitähän siitäkin tulee? Suomen tulevaisuus käsissä. Vasemmistokin on ollut siellä omaa hommansa hoitamassa. Mitkä siitä on tullut? Roskia lattialla. Ei kyllä hyvältä näytä. Ja senioreiden luonakin on täällä on vähän muumikarkkeja roiskunut ja vasemmiston tähteitä ja muuta. Että ota tuosta esite luettavaksi. En mä nyt pysty. Suomen puhdistamisesta on kyse. Täällä Pirattipuolella on seniorien pöydänkin luona. Se on hyvä palvelu. Kyllä joo. Ihan yhteistyökykyistä porukkaa ollaan. Suomi puhtaamaksi. No niin. Täällä on itsenäisyyspuolue. Täällä on yksi vasemmiston karkkipaperi. Täällä on RKP. Pirattipuolue kerää täältä roskia täältä lattialta. Me puhdistetaan Suomea ja koitetaan tehdä vähän parempi paikka tästä Suomesta. Oletteko te löytänyt roskia? Onko teillä roskia? Sinne laitetaan. No niin. Ja reitti jatkuu täällä. Täällä on taas roskia. On tää kyllä ihme. Ihme meininkiä tää Suomen politiikka. Suuret puolueet vuosikymmeniä ollut vallassa. Hirveet ollut mahdollisuudet hoitaa homma kotiin. Mutta ei. Pientenkö puolueiden tää roska pitää olla? Lapsikin ymmärtää, että roskat laitetaan tänne. Lapsissa on Suomen tulevaisuus. RKP teottaa vielä sitä. Täällä vasemmista. Oho, rupee hengästyttää tää homma, mutta ei auta. Kyllä tästä urakasta selvitään. Ei oo hätä tämän näköinen. Täällä onkin Pirattipuolueen kohdalla on jo, kuten näemme, aika puhdas tää lattia, että täytyy myöntää, että tuli tossa ennen kuvauksia jo pikkusen siivottua. No nyt täällä on muutos 11 on seuraavana. Miltäs näyttää tää roskatilanne täällä muutoksen ympärillä? Aika hyvältä näyttää, ei paljon oo. Paljon on roiskeita tänne lentänyt. Kyllä täälläkin joku perussuomalaisten taas tähteet taitaa vähän olla täällä nyt. Täällä lattialla. Täällä on Hatserin kartta. Joo. Nää on liimattu vasemmistoon. Muurannut itsensä kiinni Suomen graniittiseen peruskallioon ideologiassa täydellä voimalla. Siitä nyt ei päästä mihinkään. Mutta aina voidaan
pieniä palasia sieltä täältä. Kyllä. Poimia. Poimia talteen. Niin, tämmöstä tää on tää Piraattipuolueen vaalikampanjointi. Olimme siis täällä Helsingissä kauppakeskus Kolumbuksessa Vuosaaressa poimimassa roskia lattialta, jotka muut suuremmat puolueet on aikojen kuluessa tänne saanut lattialle lentelemään. Ja nyt Piraattipuolueen voimalla puhdistakaamme yhdessä Suomea ja vaaliuurnilla tavataan. Muistakaa käydä äänestämässä, se on helppoa. Minä olen Janne Hukkinen, 172 Helsingin vaalipiiri, ja kameran takana on Ville Hautakangas, 171 Helsinki. Piraattipuolue puhdistaa Suomen suurten puolueiden roskista ja äänestäjistä.